No niin, iltaa. Täällä ollaan nyt huoltohommissa ja nyt tässä on Jonsereetti pöydällä 550 261. Sitten on vielä Husqvarnaa tuossa viilausasemissa niin sanotusti. Ja on ihan kohtalaisen hyvä huoltotila. Löytyy kiuas tuota nurkasta. Eli talvella voi sitten pistää tulet sinne ja nauttii mukavasta lämmössä samalla kun täällä näitä vehkeitä ropailee. Vähän rojua on kyllä täällä aika paljonkin täällä pöydillä ja ei jos pahitteis kyllä mikään spesiivous täällä. Mutta tosissaan nyt lähdetään tämä pikkusen paneutumaan tähän saa huoltamiseen ja sitten näihin 550 ja 260 61 ero ja sitten ihan vertailun vuoksi on tässä tämä Jonsereetti nyt otettu kanssa tuota huoltoa ja vähän vertailla ja miettiä sitten näistä eroa näistä näihin tietokoneohjattuihin vehkeisiin. Ja nyt tosiaan tässä omiin kokemuksiin perustuen, niin tämä nyt saattaa niin sanotusti merkki jeesustelijoita, niin vähän ärsyttääkin tämä, mitä mä nyt tässä seuraavaksi meinasin paasata. Mutta tosiaan 2016 malli saha, 2018 malli saha. Just otin tässä nyt ihan tulpahatu irti. No sieltähän jää jotain semmoista tuho tulpa ympärille, mitä nyt ei saisi jäädä. Eli nämä metallirinkula, mikä on tuolla tulpahattu sisällä, se jää siihen paikalle ja jumahti. Ja se nyt sieltä pitäisi tulla. Ja tosiaan näistä käynnistyn koteloista vähän puhetta. Stiilistä murtunut tämä toinen. Kuten näkyy, tässä on tämä, mikä kiinnittyy tänne kun vedellään käyntiin sahaan, niin se kiinnittyy tänne. Kiinnittyy tuonne ja tämä nyt oli sitten murtu perhana vie tämä toinen, mutta on se nyt onneksi pelannutkin hienosti yhdelläkin. Mä kerran ihmettelin, kun pihapuuhommi oli just aloittelemassa siinä ensimmäisen puun luonne ja nykimessä sahaa käyntiin, niin no naru käy tyhjää, mutta mitä ei sitten muuten tapahdu ja sitten myöhemmin purisen auki, niin sieltähän tuli muovia sitten putosi tantereelle ja sitten junttas kiinni sen, niin sitten rupes pelaamaan ja on tämä nyt 4-5 kuukautta ollut jo tämän yhden varalla toiminut, katsotaan milloin nyt lojahtaa. Ja joo, semmosia kuuluu stiilille tosiaan nyt tällä hetkellä. Eli jos näistä vertaa nyt näihin kahteen sahaa, niin onhan tämä stiili nyt vähän enemmän tämmönen muovisemman oloinen saha. Mutta onhan näillä nyt toisaalta, no tää on toisaalta kylmäkahvainen, mutta mitäs tällä nyt oli 690 oli stiilillä hinta ja 850 sitten oli tämä Husqvarna lämpökahvallinen. Silloin oliko joku kampanjatarjous, en nyt muista. Mutta joo, semmoista kuuluu näille. Niin, eli joo, tässä näkyy, ei ole täältä vielä tuo jousi antautunut. Tai niin, mikä metallikierre nyt tuolla onkaan tuolla tulpahatussa, että se kuitenkin virta kulkee sitten, että se antaa se sytytystulppa antaa sen kipinä sitten siellä pytyssä. Ja siitä ei ole vielä antautunut. Ja pikkusen nyt, en tiedä, näistä kahdesta nyt jos pitäisi valita uusi saha nyt tässä joskus hankittavaksi. Niin
En tiedä nyt kallistunko sitten Steeliin vai Huskiin. Kyllä vähän se Mark 2 niin kyllä ehkä voisi houkuttaa Husqvarnalta tämä 550 malli, mutta en nyt tiedä. Sahataan nyt loppuun asti. Hän Steelillä vielä nyt on läheskään niin paljon tunteja kuin tällä Husqvarnalla. No, en tiedä. Jossain vaiheessa sitten, kun tulee saa hankinnalle tarve, niin katsotaan kumpi nyt sitten valikoituu. Mutta siitä nyt takaisin siihen itse aiheeseen. Nyt ihan kuten monihan nyt on varmaan perkeleesti kyllä likaa tuolla sisuksissa molemmissa, mutta niin kuin rupeaa nämä sahat nyt näyttämään kyllä niin pelottavilta, kun näissä on niin kauheasti näitä johtoja, tietotekniikkaa ja muuta. Ja sitten kun vertaa tämmöiseen, tämä on 2015 vuoden malli, tämä Jonseret ja muutama hassu letku kulkee ja tässä on sitten itse kaasutin. Sitten tietysti menee tyristorilta menee johdot. Täältä menee sammuttimen napilta menee yksi johto. Mutta niin paljon huoltovapaampi, tai jos pitäisi lähteä tekemään itse remonttia, niin en minä näihin pystyisi piäkkiseltään mitään tekemäänkään, kun vaatii tietokoneet ja muut. Tähän sen sijaan niin paljon enemmän tilaa täällä tusata, vaihtaa. Suurin heikko lenkkihän tässä varmaan todennäköisesti tulee olemaan tämä kaasuttimen kuminen kurkku, mikä tässä on pytyy ja kaasuttimen välissä. Se jossain vaiheessa todennäköisesti murtuu ja rupeaa sitten aiheuttamaan melkoisia häiriöitä, mutta eipä montaa euroa maksa nämä kumit ja eipä se kyllä mikään Amerikan konsti on niin sanotusti vaihtaakaan. Ja tämähän nyt on tämä sahahan nyt tämä, mihinkä on tämä putki tehty. En tällä riitä valokaa. Valokaa riitä yhtään. Mutta joo, siinä nyt on tuo veriputki tässä sahassa. Omasta mielestä kyllä muutti aika hyvin tuota luonnetta, kun ei ole enää sitä semmoista pikkurillin kokosta ulostuloa tuossa ahjistamassa. Eli pakokaasu ja virtaus on huomattavasti parantunut. Ja paljon äkäisempi jo sitten, kun pakokaasut virtaa, niin eihän tämä nyt läheskään kuumennekaan sitten enää niin paljon. Esimerkiksi kun jotain koivuja sahaa vaikka polttopuun mittaa katkoo. Siinähän on saha tunnetusti kovilla kuin täydellä kaasulla. Koko laipan mitalta vetää puuta poikki, niin se on aikamoinen rasitus. Vähentää kummasti sitä lämpenemistä ja kyllä jaksaa mukavasti leikata. Muita muutoksia tälle nyt ei ole tehty kuin tuo pakoputki. Niin semmonen ihan mielenkiintoinen, että kyllä ne ajat muuttuu, että paljon yksinkertaisemmasta mennään sitten näihin, että ei ymmärrä erkkikään niin sanotusti sitten, että kun on niin paljon tavaraa ja muuta tuolla rupeaa olemaan, että semmoista tänne. Ja tosiaan näistä putsailuista sen verran, että näitäkin kannattaa kyllä säännöllisin väliin ajoa irrotella. Itellä nyt oli talvella oli se tilanne, kun nämähän pitkä aikaa seiso. En jaksanut niitä sitten metästä kantaa kotiin, niin tämä oli ihan täynnä silloin töyhönää, kun aukasi. Ja tässä tämä oli niin tupaten täynnä sitä sen moskaa kuolle ja voira. Sitten tämä rupesi kanssa olemaan ihan tukossa, että
kesähelteellä, kun olisi mennyt, niin se olisi pian leikannut kiinni sitten, kun, jos ei olisi puhistellut. Niin täytyy muistaa kyllä vähän useammin sekin tehdä, mutta eipä sitä aina, kun seisoo sitten rojuut siellä metässä. Ja nyt se olisi sitten laitettava osat kiinni ja autoa ja katsoa, mitä se sitten huominen päivä lähtee taas käyntiin. Että tämmöstä tänne pajalle. Tuosta vielä nopeasti viilaa ketjun tuosta 346 ja semmoista. Suodattimet on pesty kanssa. Minä itse käytän ja lämmintä vettä, astia ja fairia sinne sekaan ja antaa liota ja huljuttelee välillä ja aika puhtaaksi tuntuu tuleva. Mutta semmoista. Rupeaa iltakin viilenee. Lähettävä kotiin. Ei mitään. Näihin kovia, näihin tunnelmiin.